No vaikka kertaa, tänään tehdään Fortnite-videoa, ei saa hypätä haaste Tonnikalan kanssa. Eli siis me ei saada hypätä ja meillä on molemmilta hyppynappi pois käytöstä. Juu, ja sitten me yritetään saada voitto tästä, niin Muuten se ei ole hyväksytty. Se ei ole hyväksytty, jos me ei voiteta. Niin. On pakko voittaa, sit se vasta hyväksytään. Tiedät, että on vähän vaikeet, koska mä tein tän, niin yritin äsken tehdä, mutta meni vähän pieleen. Ne, ja käykää myös tilaa Tonnikalan kanava. Juu. Aloitin vasta tänään tekemään videoita, niin... Ne käykää tilaa sen kanava. Voitte ehdottaa sitten tuolla kommenteissa, että haluatteko te jotain sarjaa, missä mennään Andrealiin. Minä tonne vaikka. Me yritetään päästä sitten Unrealiin vaikka jossain Reloadissa tai sillä. Niin, Reloadin Zeragoldis mä alan, koska me ollaan aika pitkällä siinä. Mä oon jo elitellyt matkaa. Niin. Ne ehdottakaa kommenteissa jotain. Miten me hypätään noita bussissa? Mitäs me hypätään bussissa? Meidän täytyy ottaa, että heittää meitä veke, niin sen takia täytyy mennä tonne. Me voidaan muuten avaa glideria katsoa, miten me päästään tonne. Helposti. Ei pitää mennä vähän varovaisemmin, kun me ei voida hypätä. Niin. Tämä on paha. Niin. No ai jaa, me ei voida hypätä, niin tää on aika vaikea. Juu. Normisti olisi jo hypännyt, mutta kun ei voi. No niin vihdoin. Toivottavasti tänne ei tuu ketään. Ei kannatti mennä alas. Joo, tänne tulee paljon. Tänne tuleekin aika monta. Tämä on paha. Tuleeko tänne paljon tuossa? Kyllä tää näyttää, että tänne tulis. No joo, yksi duo, 2 duo ainakin. 2 duo ainakin, ehkä 3. 2 duo, ehkä yksi saala. Ja me menen tähän taloon, mikä tässä. Menen tänne, jos mä pääsen. Helposti. Ei no vittu, ei voi ottaa tätä hyppää. Yritetään koko ajan hypätä, mutta pysty. Niin ei pysty vaan hypätä, niitä on vähän paha. Tää on vaikeeta. No mitä vittu? Mä tarvisin pumpun. Niin mäkin. Tossa. Hei, siis. Napatas. Onisotkoni. Voi vitsi. No, peli huono sotkoni. Mitä mä No kiva, semmonen liila holo. No vittu. Mä yritin jättää kohti. Noihin mä pääsen. On pakko kiertää. Sulle yksi mini. Joo, mulla on bikini. Ai hitsi, tää on hidasta. Ei voi löytää jotain movementtia tosilla. Mä otan nyt autosot. Otan nyt sen mieluummin ton onisotkanin tilalle sitten impulseja. Mä nyt etsin ne pelaajat. Juu. Pitäisikö ottaa toi botti meille? Otetaan. Yksi jäi. Tää on mun luona. Jäi. Siinä oli yksi duo. Yksi duo pitäis olla vielä. Otin tän botin meillä, niin pystytään vähän paremmin. Hyvä, kun ei voi hyppää tonne alas. Aivan lipsi. Okei, kultainen mutta holo. on hidasta liikkuu. Se kultaisen holo on niin aika kiva. Eikö se vähän källäillä noita pelaajia? Se on mun pisteistä jossain. Eikö ei se on tää on.
Tää please jotain hyvä. No ei tietenkään. Voi vittu. Mä kannaan aina vaan kahta. Hei oota, mulla on... Hei. 2 jugia. Nää mä säästän toi iso. Hei, mä saan full. Ehkä ei muuten saa ees full. Mä saan tää aisifiit. Mä luulen, että se on Täällä on auto, niin lähdetään sillä vaikka. Joo. Mä nappaan tää chestin tästä. Ei tää mun botti tulee yrittää tulla. Meitä tällä. Aja mua kohti. Mä vaan yritän väistää tätä. Botti tuu kyri. Mitäs täällä? Se voi spawnailla meidän perässä. Hei, fightaa. Ei nössöillä kuitenkaan. Ha? Ei nössöillä Pelataan ihan normisti, vaikka ei voida hypätäkään. Pelataan ihan normisti. Tai yritetään mahdollisuutta. En mä käynnisyykin käyttää. Onks ne tuolla maskenissa? Mä uskon, että ne on täällä vuoren päällä. Niin, taisi ne on maskenissa. Mikä toi palmopaikka on tuolla? Mitä he? Käydäänkö tuolla? Mikä toi on? Hei, onkohan täällä alhaalla? Ei voi hypätä. Pakko mennä näin. Vitsi, tästä ei voi hypätä pois. Pakko mennä alas. Ei mattaa. Mun chesti. Mä sanoin, että ei kannata. Ei täällä ollutkaan. Se olisi 40 tonnia jaksaa. En mä kyllä. Tässä on mitään. Hei, kato. Hei, toi. Niin on meitä. Mä tuun täältä perässä. Hei, tässä on äijä! Ai, miten se osui muhun noin lujaa? Mä tiedän, me ollaan sekaisin. Tässä No on joo, paljon. Se osui muhun aika. Tässä vaikka nää blizzard-koneidit kanto. Hei, hiilaan nyt vaan! Vedetään nää minit tässä nyt. Sitten lähetään. Joo. Ehkä lento. Näinkö lähtee? Ei kun en mä voi vetää niin pitkälle impulsella. Mistä täällä on? kai lisää vihuja. Nyt on sinne. Ei voi vetää kunnon limpulsella, kun voi hypätä. Missä? Jostain mua laaserattiin. Tuolla, tuolla. Mulla on niin hyvä aimi. 2 Jaksasi vaikka jäi. Jos sitten to. Mitäs kaikkea ruskuutta? Tässä on. Tää osaa pelaa muuta. Okei. Me ei voida puida. Tätä boxista. Joo, 3-3-2. No aha, kiva. Miten täällä ei voi ampua mukaan shotgunilla? Miten täällä shotgunilla ei mukaan ampua? Mä haluan vaan. Toi on mun ori. Ota, mene pois! Mene pois! Mene pois siitä! Hei, tää sun botti revalla. Tupla revi. Mitä tää botti on nyt? Mä sain Onimaskin. Kiva. En mä... Otetaan toi peidin. No, Venomyrmeja. Ei voi puildaa kunnolla, tää tuntuu ne olla mitään. Joo, mä otan tän Stormi-jutun, et nähdään, että... Minkä? Toitaan, et nähdään, et missä tulee tää uudet Stormit. Meikäläinen.
on kyllä muu. Meikä tulee täältä. Niin nopeasti. Miten mä otin palliin? Missä minä? Toi on siis mun hunari. Purra. Tää voi purra. Miten mä otin falliin, kun mä imppasin ja onimas? Menin impalle onimas, kun mä otin falliin. Onko se joku ärsyttävä glitch? Hiilaa vaan potti mua. Se heitti yhden hiilin musta ohi. No kun ei se osaa tehdä mitään muuta. Oh, niin. Hello. Kun mä yritin, niin mä menin vahingossa duoon, niin mä vedin solo duoon. Olin toinen ja oli melkein 20 tappua. Mulla oli 15 tappua. Äijä on käynyt lämmittää. Tulen suoraan ulkomaan. No niin. Yli vaan. Mistä on? Kössitty. Yskös. Tietenkin. No, Hei. varmaan. Kato splassi. Ja mä läkkään. Hei. Mikä tää juttu nyt on? Jos kestää puoli päivää tää lataa tää auto. Täällä, näin joo, tässä päin. on, tässä on oikein. Joo, yksi on kyllä. Ammun nyt sinne. Mitä? Mä vaan... Jajaa. Mä näytin sitä sypännyt jos. Tai siitä. Se kaivo hypätä. Mä heitin näitä chukeja ja se ei tehnyt muuhun mitään. Nää chukit ei tee muuhun mitään. Joo. Mitä? Ase. Anna asepatti. Ja patti. No vihdoin se on tekalta. Ja sä oot vaan kerännyt 8 tappauksia. Kössit. En oo todellakaan kesä. Mennään puskemaan vaan sun. Tää on niin huono alue kuin olleen. Mikä tää on Warrior? Mä oon huono läpintävä. Jos tämmönen vuorialue tulee endgame, on aika huono. Mitä lopi? Missä? Aika tuolla tai? Täällä käy meidän muun vettä on. Dudsonit tuli taloon. Varo. Jää. Eikä kössi tuolta. No vitsa kössi. Näillä ei ollut mitään. Missä tää duo on? Tässä oli... Eikö se oli... Ne duot fightas keskenään. Tai sit niillä ei edes ollut duo. Niin, mutta kun toinen jäi knokkiin, mä knokkasin sen toisen. Ne duot vaan ampuili toisiaan. Okei. Nämä on semmosia duoja harvoin tulee nähdä. Näkö alas? What? Joo, mä tuun. Onkin vaihtaamaan. Mennäänkö tonne? Miten toi delas? Älä jaksa, että mä tönäsin sen legit tonne. No ehkä tönäsin sen botin just tonne. Hä? Mä en just tainnut tönäsin sitä bottia tonne.
No tosta tunne alas. Mennään päin. Niin on. Miksi me ollaan pyöritty tällä alueella koko ajan? Okei, täällä on meidän tuolla ylhäällä. Menee oitetaan. Vai pitäisikö meidän tehdä silleen, että tää yksi matsi ja sitten miten tää menee niin. Ja se veis mut ihan liikaa. Ei mitään hyvää. Kolme. Mä sanon tuohon bot. Miksi lähteekö nää karkuun? Ei kun tuolla saagle päällä on ne. Mitä sä oot ehtinyt? Mitä hem? On skopeari. Tuu tässä. Joo, Venni. Mun skopeari. Ärsyttävä. Sä pystyt laittamaan sen takaisin. Sä tähtäät siinä niin paljon pasia. Skopeari. Ihan boss. No en mä varmaan hyvä. Joo, mun skopea on ihan väärä. No ehkä se final bossi noin tyypäs. Joo, Venä. Pitäisikö yrittää vaan snaippaa niitä täältä? En mä tiedä, mulla jos niinku... Noniin! 4-1 jäi! Mä vielä final siis. Nyt mä oon skopea. 2 voitti. Jäi! Mä tapoin ne molemmat. Ai medallia äijä. Niin. No äkkiä hakemaan mutta koli. Äkkiä hakemaan koli. Tolla. Mene sinne. Ei. Hei, let's go! Mä oon tässä varaan alla. Anna mä otan sen myyttisen. Saan vaan medallia. Oi. Nyt pitää tohtaa. Mulla on hyppätä. Mutta tää on lovi. Saan mä medallia. Anna mä otan tän medallia. Koska... Pitäisikö olla källi? Ois. Molemmilla koli. Minä tästä tän minin ja pikin. Noin mun mielestä. Käyttänyt. Kato mitä Sintianin näyttää. Toihan tää on musta. What? Hop. Mä sain tää Onimäskin. Ehkä tää on voitto. Alueella. Pom. Tää on ehkä oikeesti voitto meillä. Stop. Go. Ei voisikohan taluttomia friendiksi puhua. Hei mä löysin vihu. Kämmät on sinne. Käyttää tota bladeia. Laita. Tuolla. Jaa. Käyttää tota. Kiau. Mulla on paljon parempi. Kuin autoilla. Ne tulee autolla. Tässä. Jäi. Eikä hittas. Saan mä kruunun. Oho. Tiputin mun bladein vahingossa. Mikä tää?
se on 2v2! Tai sitten 1v1v2. Mennään alueelle. Legit eka peli. Mä luulen, että on tukka, mutta... Silleen duona. Duona aika. Niin. Ei voi hyppää enää imposta vähän huomaa. Niin. Viimeinen alue on täällä. Okei, vähän huomaa alueella. Menkö? Mitäs vikas alueessa on muuten puska, niin voitais tehdä pikkuinen... Puskakälli, joo. Pysytään tää puskalla. Ei se oo alueella. Tuu tähän puskaan. Ne on vikalla alueella saa. Niin. Mikä pitää tässä puskas? Ei ollut vaan 2 tappoa. Mitä? No kun sä pöllit! Sä pöllit tänne mun päin, kaikki. Muuten ne näkee sust. Miksi me ollaan täällä? Ups. Miksi me istutaan täällä? No ei kyllä minäkään tiedä. Mennään eteenpäin. Täällä kohtaan tosta puusta. Joo, ne on todellakin tossa puussa. Tuli heti mieleen. Mä oon mulla kunnossa. Häh? Mä oon mulla kunnossa. Olisiko ne tossa puskassa? Mammuta! Tappelee! Joku ala. 27. Menen tälleen... Se on tuon kiven takana. Joo, Se mä on teen tuon sen kiven källi. takana. Jajaa! Oho. Pikkunen källi. Mulla lähti suoraan vaan tähän. Missä tää on tää vika? Se on se Mikä tiimeitti. Se on jossain. Puska? Ei. Yrittääköhän se tehdä duutsonetten källiä? Voisiko sä oot tossa? Pekko sinus mökis tässä pelissä. Vai onkohan se täällä? Ja ainakaan tää mökissä. Ei oo. Ei ole täälläkään. Voisi ottaa vuorella. Kurkataan. Katossa. No ei hirveän hyvä. Tai se on jossain tuolla taivassa. Tekemässä jotain källiä. Tästä vaan kämppii Vaikka tällaista. Missä? Ei joskaan. Mä oon jo... se ampuu mua! Apu! Joo, mä tuun. Toi ihan krakki! Mä hittasin 88 Ei siihen. Se hiilaa joo. Jaha, Joo, pitäisikö tää mä oli... hakkaa bladeilla? Täs meni tää peli. Jos mä hakkaan bladeilla sitä vastaan. Joo se finaalut. Jos mä hyökkään bladeilla. Voi pahus. Joo, täs No meni on tää pahus. peli. Täs Ei meni näe. tää peli. Missä se on? Siinä. Tässä. Missä sä oot? Se meni ylös. Kelli. Tuutsani. Venatat. Joo, oota siinä. Tuukko tänne, poika? Mä noin. Sä oot alueella. Stormi tikkaa 10. Joo. Ei No. mee tää peli. Toi on niin luvi! Se on niin luvi. Niin on. Se hiilaa. En mä jaksa. Vedä sillä... OP:lla. Meikä vaan ränkkää sen mieltä. Se on siellä. Ei vitsi! No. Mä en mä ois muuta. Joo, siinä meni se video. Ai mä redia. Joo, Palataan nyt niin kauan, kos voitetaan. Joo, mä lopetan. Joo. Moro.